Hola, me hablas de niño, yo no lo que sea, a ver, te lo hago una vida para ir a ver, vaya en aún. Me tocó ti. No, mira. A ver, es en mi. Mi niño, a ver, es en mi. Todo esto. Oye, me hice de mal. Yo, mal, por el mal, Ivania. Ivania, Nessa. Oh, and then you. Yo. Nyt päin ja joo. Mä en niin mennä noista koululta ja nulle tänne jäähallille päin, niin pääsen pikkusen nopeammin. Ei tarvi keskusta kautta mennä. Mut tuon toiseen kautta pääsen vielä nopeammin kotiin, mutta mennä nyt tätä kautta himaa. Joo. Himaan päin mennä toisiin joon koko vauhtia. Tänään ollaan 9000 askelta kävetty ja joo. Kun ei voi. Ja miten voi niin. Nyt kun ei voi tehdä liveä, niin nyt nähdään sitten vaan miten joo. Pieni video. Et. Joo. Kyllä. Tätä kautta vois mennä jatkossakin. Kotiin välillä mennä tuolta toiseen kautta tuolta toiseen suuntaan. Ja välillä tätä. Nyt mennä tätä ja huomenna tätä ja en tiedä mitäs maanantaina mennään. Joo. Onks täällä päin hyvä? On ihan hyvä nettiyhteys. Vaikka tää jo keskustaa, niin silti on ihan hyvä nettiyhteys. Tänään mä saan tabletin. En tiedä saanko mä tänään, mutta äiti ilmoitti, että tänään on tullut tabletti. Joo. Pääsen pelailemaan plekkari.
Myös tää kuuluu pikkulapsen ääni. Mutta joo, suutin moro. Tilo, kanava, joo, vlogs. Tilo, kanava, tilo, kanava, joo, vlogs.